Masked Singer Suomi, millaisella fiiliksellä olit tekemässä? No siis tää oli ehkä niinku siisteintä, missä on saanut olla mukana, että oli niin jotenkin niinku ihanaa ja kamalaa yhtä aikaa, että varmaan niinku ensimmäinen ohjelma, missä on mukana, jossa olin niinku täysin samassa ikään kuin asetelmassa ja roolissa, kun katsoja tulee olemaan. Eli siis en tiennyt mitään, enkä tajunnut yhtään, mitä ympärillä tapahtuu. Niin se oli jotenkin ihanaa, että kun usein tuotannoissa on vähän niin kuin siellä päällä, niin tässä oli ihan niin kuin samalla tasolla kuin millä katsoja tulee olemaan. Että pääsi niin kuin oikeasti leikkimään tätä ihanaa arvausleikkiä. Hervottoman hauskaa. Kun mä näin niitä kansainvälisiä versioita, niin mä, kun niitä lähetettiin, että haluatko tulla mukaan, niin aluksi aina katsoo sillä, että niin kuin ammattilaisena, että onko tämä semmoinen juttu, mitä mä haluan tehdä. Mutta mä jäin katsoa niitä, niin kuin, että ketä nämä on. Niin silloin tietää, että tämä niin ohjelma-idea on. Tämä on tarpeeksi yksinkertainen ja tarpeeksi koukuttava. Että tämä on hervotonta viihdettä. Kuinka vaikeaa oli sitten niitä hahmoja sieltä löytää ja tietää, että kuka siellä on hahmon takana? Se oli supervaikeeta. Se oli jopa niin kuin ärsyttävän ja piinaavan ja kamalan vaikeeta. Että unettomia öitä ja hikisenä pyörimistä, silleen, kuka se on? Ja tuossa just tein paljastuksen, myönsin, että me oltiin sovittu Marja ja Jannen kanssa, että ei tehdä mitään tämmöistä Google, kun tulee niitä vihjevideoita, että hahmoista tulee vihjeitä, että ei ruveta Googlesta katsoa vihjeiden perusteella. Niin oli öitä, kun just hikisenä pyörin, että otin kännykälle, että nyt mä katson, että köhön nämä liittyy, ja en löytänyt mitään. Että ne on niin ovelasti rakennettu ikään kuin ne vihjeprofiilit, että sitä ei pystykään silleen niin kuin ihan silleen aukottomasti niin kuin tolleen ratkaisemaan, ainakaan mitenkään huijaamalla. Että se pitää oivaltaa. Ja sitten kun sen oivalsi, miten ihanaa se oli, kun ne palaset loksahti kohalleen ja sitten se kirkastui, että mä tiedän kuka toi on. Se oli niin palkitsevaa, että tämä tulee olla yleisölle, katsojille niin, kuin niin ihanaa arvuutella. Se on kamalaa, kun ei tiedä, mutta niin ihanaa sitten kun tietää. Välillä tuntui, että nyt mä tiedän ja lähti viemään johonkin suuntaan ja oli niin kuin sillä, että sä olet. Ja sitten hetki kuluttua niin paljastukin, että ihan kujalla. Millaisia esiintyjiä siellä sitten oli? No kaikkihan on niin kuin ammattilaisia, eli jollakin lailla tottunut olemaan esillä, mutta ehkä suurimpia yllättäjiä oli ne, jotka ei niin kuin työkseen esiinny laulaen tai tanssien tai niin kuin show-alalla, vaan on niin kuin tunnettuja ihmisiä muuten.